No joo, mä muistan oikeastaan meni sillä lailla, että pelailin vähän harrastekiekkoa silloin ja oli maalivahti ja oli yhdessä porukassa yksi sunnuntai-aamu Nordiksen jäällä ja sitten treenin jälkeen kaveri kysyi multa, haluatko tuolla mennä, että keskiviikko olisi Kiekko-Vantaan peli, että haluatko mennä sinne peliä. Mä olin sillä, että ei se pelaa Mestistä, että eihän me nyt ajatella voi mennä Mestistä pelaamaan, vähän eri taso pelata. Ja kaveri repesi sitten nauramaan siinä, että ei maali vaan lääkäriksi peli. Ja siitä se sitten lähti. Joo, siitä on saanut kuulla muutaman kerran, että meni sillä lailla, että se taisi olla eka kerta, kun mä tulin tähän koppiin ja sitten joukkojohtaja Jussi Haipia esitteli siihen porukkaa sitten ja sitten esitteli taas meidän maalivahtivalmentaja. Sitten kiinnostui heti, että okei, veskivalmentaja, että minkälaista taustaa sulla on ja sitten kaveri sanoi, että no, oon mä tuossa pelaillut Suomessa ja mä kysyin, että missä kaikkialla? No, Suomessa ja olikohan paljon Ruotsissakin ja Euroopassa ja Pohjois-Amerikassakin. Ja sitten mä kysyin siltä, että missä olet Pohjois-Amerikassa pelannut, niin kaveri vastaa, että NHL:ssä. Sitten mä kysyin, että pelasitko pitkään? No, 10 kautta vai kauan pelasinkaan. Ja sitten kysyin siitä heti perään, että mikä sun nimi olikaan? Kaveri vastaa, että Vesa Toskala. Ja mä olin sitten leukarintaa ja siitä sai sitten kuulla. Vielä tänä vuonnakin on kuullut asiasta. Se oli mukavaa aikaa. Tässä oli silloin johtoryhmä tuli hyvin tutuksi ja yhteistyö onnistui hyvin. Ja sitten oli sama joukkueen runko, taisi olla siinä muutamat kaudet aika lailla. Se oli, pelaajat tuli tutuiksi ja halli lähellä kotiin tässä, niin oli helppo tulla tähän silloin. Ja taisi silloin ekalla kaudella, kun mä hyppäsin mukaan, niin silloin päästiin playereihin ja mentiin sitten finaaleihin asti. Että silloin taisi kyllä sitten Sapko viedä sen, mutta kuitenkin hyvin muistoja. Se oikeastaan lähti siitä 2018 kaudesta. Silloin Leijonis ollut kollega sitten pyysi siihen, tai sano keväällä 2018, että tämmöinen mahdollisuus voisi olla, että kiinnostaisiko, ja ilman muuta ajattelet kunnia homma, että jos siihen pääsee mukaan, niin totta kai kiinnostaa. Ja sitten se oli yksi kesäpäivä, oli kotona niin tuli tuntemattomasta numerosta puhelu ja vastasi siihen, ja Jere Lehtinen soitti, että tarvittaisiin yksi lääkäri lisää joukkueeseen, että kiinnostaisiko hommat, ja siitä se lähti sitten. Niin, että viime keväthän oli pitkä ennen kisoja, että leiritykset ja kisat kesti yhteensä 7 viikkoa, ja suuri osa porukasta oli 7 viikkoa mukana. Mä hyppäsin mukaan viimeiseksi 4 viikkoa, heitettiin toisen lääkärin kanssa läpsystä vaihto niin sanotusti ja siinä oli ensin Ruotsi EHT ja sitten suoraan kisoihin ja siinä oli intohimoinen ryhmä ja kaikki keskittyi siihen omaan tekemiseen ja joku muu katsoi sit päältä sitä kokonaisuutta paremmin, mutta kaikki meni loppujen lopuksi aika hienosti. Palataan siihen fiilikseen. Tietysti olympiakulta tuli Leijonille viime vuonna myös, mutta tuohon MM-kisoihin kotikisoissa maailmanmestaruus on iso juttu. Miltä lääkäristä tuntui, kun pystyi nostamaan kädet ilmaan? No kyllähän se oli ihan oikea fiilis. Että kylmät väret nousee vieläkin, kun muistelee sitä asiaa, että tosiaan kun oli pitkä turnaus takana ja ollut tässä useamman kauden mukana ja sitten yhtäkkiä ollaan siinä pisteessä, ollaankin finaalissa ja sitten
finaaliilu loppu vielä jännä, että Kanada tuli tasoihin ja mentiin jatkoajalle ja sitten kun voittomaali tuli, niin kyllä se oli aika huentunut fiilis semmoinen, että onko tämä oikeasti niin kuin mahdollista ja tapahtuisi tämä homma, mutta kyllä sitten niin kuin ihan huikeat muistot jäi.